Nuohoojamestari Halttunen tässä, terve. Mulla ois kuulkaa teille uutisotsikko. Mökkikausi alkoi. Noki yllätti suomalaiset. Kuulostaako tutulta? Me ollaan ton Nuohousalan keskusliiton porukan kanssa oltu nyt ohuesti huolissamme. Asiahan on niin, että kesäasuntojen hormit pitää nuohota vähintään 3 vuoden välein ammattilaisen toimesta. Ja jos tulee paljon polteltua puuta meinaan, niin järkevä nuohousväli on 1-2 vuotta. Teidän asuinturvallisuus on meille tärkeä asia. Käys kattoo www.nuohoojat.fi. Sieltä saat lisätietoa asiasta ja löydät sen lähimmän nuohoja-ammattilaisen todella vaivattomasti.